Anteeksi edes. Mä en olekaan sanonut, että haluan vauhtia. Niin. Tyhjäsin tän mun vanhan tai tän pölypussin, että mä voin käyttää sitä uudestaan. Nyt mä en enää osaa laittaa sitä takaisin, kun mä en tiedä miksi mä puran tän, kun mä sit heti saman tien unohdan. Mä koitan katsoa, että mitä mä tein. Mä niinku saman tien unohdan. Kerran pisti siihen, mutta mä en muista, miten tää menee. Ei. Miten mä en niin. Niin, näinkö? Onko se vaan niinku näin? Niin näin. Toivon, että pysyy, kun mä vähän teippailin sitä. Tein itse ja säästin ja sit harmittaa. Mutta ei sitä mukaan niinku pysynyt tässä sitten. Tää on ihan tämmönen. Okei. Mun vanhat pölyt. Mä tiedän, että mä riskin sillä, että mä en nyt solmi sitä kiinni, koska mä todennäköisesti kuitenkin kaadan se vahingossa. Mä siirsin tätä ja ihan tiedostin, että se saattaa kaatua, niin hyvin meni. Piti vaan vähän nopea homma tän imurin tyhjennykseen ja sit mun piti lähteä liikkeelle, mutta ei näköjään. Kaiken lisäksi toi maito oli vielä pilaantunut, tai sen takia mä en ole juonut tätä kahvia, koska mä maistoin sitä ja se oli pilannut maitoa. Niin nyt mun matto on siinä kahvissa, missä oli sitä pilalle mennyttä maitoa. No mä suihkutan siihen tätä yleispuhdistusanttia sairaasti. Mä voisin myöhemmin pyytää Annilta tekstiili jotain suihkeita. Miksi ei voi vaan niinku olla siirtämättä tavaroita niin, että niissä on niinku tietää, että se kaatuu kuitenkin. Ja sitten jotenkin kuvittelee, että mitä jos ei tällä kertaa sitten. Mä kaikkea kello tulee 11. Mä oon vaan vitkastellut siihen Annin menemisen. Vanhat kahvit mitään kanssa. Tulee hyötykäyttöä. Vittumainen! Eikö se riitä, että mä lähetän sitä rauhaa? Tykkää kun pakettoin, niin on hyvä nimittäin. Tässä käytetään. Masurapsutus. Otappa leipää. Haluatko tuoda mun lautas? Mä tuon. Aika. Mitkä sä haluat? Ei väliä. Kaikki ne valioyksilöt tietysti.
Mä laitoin. En telkkari ole mun kännykkää. Mä katsoin sitä tästä yksin. Joo. Pistin nyt sun repun eteen mun lankoihin, mut mun täytyy katsoa niille sen säilytyspaikka, ettei tää siinä mun säkkiä. Joo. On siinä mielessä, että musta tuntuu koko syksyn oikeastaan kesästä lähtien, kun käytiin tätä rasismikeskustelua. Sun teet, mitä mun? Laita tarra. Mun täytyy sit kattoo. Mä kävin lenkillä ja juoksin tunnin ja kyllä mulle helpotti ahdistus aika paljon.